Yritätkö sä saada sitä puhelinta soimaan ajatuksen voimalla? Jos sen paremmin tietäis, niin saattaisin luulla, että sä oot vähän yksinkertainen. Ai mitä? Miskaako sä mietit? Joo. Se ei ole vieläkään vastannut mun anteeksi pyyntöä. Mä laitoin sille viesti jo eilen. No jos se on vaan kiireinen. On tehnyt tuplavuoroa siellä pizzeriassa. Niin, tai jos se on ollut auttamassa kodittomia. Miksi mun suhteet menee aina pieleen? No sä kieltämättä vedät puolesi vähän kyseenalaista materiaalia. Mutta jos sun nyt jompikumpi täytyy niistä kahdesta valita, niin sinuna kallistuisin Miskaan. Joo, joo. Musta vaan tuntuu, että Miska ei halua enää kallistua muhun. Mä suututin sen ihan turhille epäilyillä. Jotka sä muuten sait aikaiseksi. Hei. Me ei aleta tappelin keskenämme nyt. No. Avaa. Moi. Sait sä mun viesti? Haluut sä erota? En. Sopia. Sori, että mä syytin sua. Mun olisi pitänyt tajuta, että sä otat Lori ilman taka-ajatuksia. Ja mun olisi pitänyt kertoa, että mä jeesan sitä. Mut mä ajattelin, että pelkkä Larin nimen kuuleminen saisi sut asia sekasi. Niinhän siinä meinas käydä. Mut onneksi me tuli järkiin. No, voiko me nyt luottaa siihen, ettei Lari tuu enää meidän väliin? Mä haluun menettää sua. Mitäks selaks menetet? Mun tää lähtee duuniin. Mitäs sä oot unohtanut? Pitää käydä kirjastossa. Okei. No mut nähdään huomenna. Moikka. Hyvää synttäriä mulle. Well viewers, next in turn is pick of the press and we have John Millicent here to give us what's in today's papers. So John. Well, there was lots of interesting things, but the things I've talked about were connected with of course the royal wedding because everybody's interested in this at the moment. And it said in the papers that Prince William has asked Annaks alkaa? Ei sun ois tarvinnut. Voiks mä tulla sisään? Totta kai. Et sä mennä avaa sitä? Pinaan nyt hetki. Oot sä tosissas? Tai ihan huikea. Ei sun ois tarvinnut tuhlaa. Mulla on vähän säästössä. Ja mulla on sulle muutakin. Tadää! Tietääks Miska, et sä oot täällä? Mä en tullut tänne puhun Miskasta. Tai juhlis sua. Kiva, kun tulit. Kynttilöitä. No mites, oot sä viihtynyt täällä? Katariina ja Jiri on tosi reiluja tyyppejä. Ja rentoi, kun antaa mun asua täällä. No, mites duuni? No en oo pahin miettinyt. Ja nyt et etis senkään vertaa, kun sulla on uusi peli. No vähän vaikea hakea duunia mistään, kun ei mitään koulutusta. Ja työkokemusta ainoastaan faijafirmasta. No, kyllä mä oon varma, että saat ainakin duunia jostain kuljetusfirmasta. Apupojaksi. Siellä aina pulaa timmeistä jätkistä. Jolla paljon paskana. Sori, ei pitänyt vuodattaa. Kyllä sun asiat vielä järjestyy. Sun pitää vain jaksaa uskoa. Kiva, kun tulit. No, puhallas kynttilät. Toivo jotain. Eiks toi ihan höpö? Onks sun varaa olla taikauskonen?
vaan kerro, mitä toivoit. Tai se ei toteudu.